On äärettömän hieno asia, että meillä on Jumalan sana meidän keskellämme ja silloin meillä kaikilla on mahdollisuus. Ei ole toivottomuutta. Noustaanko ylös ja luen lyhyen sanan, joka minulla on sydämellä tähän iltaan ja sitten rukoillaan. Hebrealaiskirja viimeistä luvusta, jae kahdeksan. Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Herra, me kiitämme siitä, että saamme olla tänään tässä yhdessä koolla. Sinun nimessä olet luvannut sanassa, missä kaksi tai kolme on sinun nimessä koolla. Sinä itse olet siellä heidän keskellään. Ja mä kiitän Jeesus, että sinun rakkautesi, valosi ja voimasi Sinun armosi ja totuutesi saa, Herra, kaikilla voimalla, Jeesus, koskettaa meitä. Ja näet meidän elämämme tilanteet, tunnet meidät, Herra, tiedät, millaista tekoa me olemme. Ja me kiitämme, Jeesus, että sinun sama voimasi, sinun henkesi vaikuttaa, sinun sanasi on elävä. Ja Herra, me saadaan kätkeä oma elämämme sinun varaasi. Kiitos, Jeesus, että olet tänään puhunut selkeästi, olet puhunut voimakkaasti. Ja Herra, vedät jälleen meitä yhteyteesi, vedät parannukseen, vedät uuteen elämään, Herra, sinun yhteyteen ja sinun, Herra, työn, työsi alle. Kiitos, että saamme siunata tässä toinen toisiamme. Iloitsemme, mitä olet tehnyt Päivin ja Jussin elämässä, Herra. Kiitos näistä todistuksista, Herra. Kiitos sinun muuttavasta voimasta. Ja kiitos, Jeesus, että sinulla on vielä varattuna paljon hyviä asioita meidän itse kunkin elämää. Ja Herra, kiitos, että kenenkään ei tarvitse jäädä pimeyteen, ei tarvitse jäädä toivottomuuteen, ei tarvitse jämähtää paikoille, että ei ole mitään eteenpäin pääsyä, koska sinä itse itse olet tie. Ja mä kiitän Herra, että sinun henkesi ja evankelmin voima saa tässä kaupungissa ja tänään tässä huoneessa Herra vaikuttaa. Tulkoon sinun nimesi suureksi Herra meidän elämässämme, sydämissämme, huulillamme. Ja kiitos Herra, että Sinä itse olet meidän Herramme vapahtajamme, meidän synti, syntiemme sovitus. Jeesus siunaa ja auta meitä, avaa pyhän henkesi kautta sana, jota jaamme tässä, Jeesus. Sinun nimesi kunniaksi. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Meitä on erilaisia persoonia ja äärimmäisen hienoa myöskin tänään olla kuunnella ja olla mukana katsomassa elämässä sitä, miten Jumala hyvin henkilökohtaisesti räätälöi todella meille myöskin oman kutsunsa ja, ja käyttää meitä sitten omalla paikallamme. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja tämä sana on jotenkin mahtava, tässä on evankeliumin ydin otsikoitu. Hän on sama persoonallisuudessaan, hän on sama olemukseltaan, hän on sama voimaltaan, hän on sama ajatuksiltaan, hän on myöskin sama teoissaan ja tehtävässään. Maailma muuttuu, me mekin muutumme, ainakin jollakin lailla, ikää ainakin tulee lisää. Monet käytännön asiat muuttuu tässä matkan varrella, mutta herra Jeesus Kristus on sama ja hän on muuttumaton ja hän tekee samoja asioita tänään. Hän pelastaa, hän parantaa, hän täyttää pyhällä hengellä ja hän pitää meistä huolen. Näitä samoja asioita hän tekee ja sitä varten mekin tänään saadaan julistaa. Evankelimella on saatu jakaa näitä storeja Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus tekee näitä samoja asioita. Ja hän pelastaa ennen kaikkea. Se on se kaikkein tärkein asia, että ihminen saa kokea pelastuksen. Mistä? Mistä meidän tulee pelastua? Raamattu osoittaa meille, että meidän tulee pelastua syntiongelmasta, saada ratkaistua syntiongelma. Jumala ei niinkään halua pelastaa sinua kadotuksesta ensisijaisesti, vaan synnistä, koska synnin palkka on kadotus. Jos me emme pelastu synnistä, niin me emme pelastu kadotuksestakaan. Ja Jeesus tuli ratkaisemaan syntiongelman, maailman syntiongelman. Synnin palkka on iankaikkinen ero Jumalasta, iankaikkinen kuolema. Ja siksi Jeesus Kristus on ainut mahdollisuus, että hän voi ratkaista meidän syntiongelmamme. Miksi näin on? Siksi, koska Jumala on hyvä. Hänellä ei ole mieleen se, että Jumalatan kuolee ja joutuu pois hänestä ja eroon hänestä, vaan että hän voisi kääntyä ja palata Jumalan luo, armahtaja luo, kokea syntien anteeksi antamus ja armo. Jeesus ja itse sanoi, että ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Ja se on myöskin meidän tehtävä, että me etsimme niitä, jotka vielä ei ole Jumalan yhteydessä ja julistetaan tätä ihanaa evankeliumia. Maailman suurin ongelma on syntiongelma, syyllisyyden ongelma, se, että ihminen on erossa Jumalasta. Ja se vaikutus ja sen tuhoava voima on valtava. Ja se koskettaa jokaista. Se koskettaa minua ja sinua. Ja se, se on todellinen. Mä haluan tässä myöskin jakaa oman storini lyhyesti. Nimittäin minäkin olen tehnyt henkilökohtaisen uskonratkaisu Olen tänään uskossa Jeesukseen, Kristukseen. Ja mä olen saanut sen armon, että, että on saanut sen, ratkaisun tehdä jo ihan siellä lapsena. Ja meidän perheessä isän, ensiksi isän uskoontulo tulo ja sitten muutaman kuukauden kuluttua äidin tulo muutti koko meidän perheemme historia. Meidän perheen story muuttui. Ja jälkeenpäin me olemme ymmärtäneet sisaruksena, että, että meidän perhe olisi hajonnut, viina olisi hajottanut sen. Mutta kun Jeesus tuli väliin, tapahtui vallankumous, tuli uusi Uusi niin kuin olotila ja uusi, uusi tilanne. Ja ellei isä olisi saanut kokea tuota uskoon tuloa, niin se siunaus ei olisi tullut meidän, meidän kotimme ja, ja meidän sukuun, köykän sukuun tämä siunaus tuli yhden isän serkun kautta, joka tuli armeijassa uskoa Ja sitä myöten koko sukukunta alkoi pelastua. Että ei väheksytä koskaan sitä, mitä yksi ihminen voi sitten oman lähipiirinsä keskellä vaikuttaa ja tehdä. Mä sain elää hyvän lapsuuden ja tosiaan olin yhden vuot yksi vuotias, kun isä tuli uskoon ja, ja tota, pyhäkoulussa olin ja ne oli mulle valtavan tärkeitä kokemuksia ja sinne on semmoisia pysyviä tunnemuistoja, semmoisia turvallisuuden ja ilon, ilon kokemuksia sieltä pyhäkoulusta ja monet kertomukset ja laulut erityisesti on jäänyt mieleen ja sitten mulla on jälkeenpäin kerrottu, että viisivuotiaana olen ensimmäistä kertaa saanut olla tämmöisenä vähän niin kuin profeetan, profeetian kautta herätellä omaa kummisetään ja, ja tätiäni, jotka ovat jollain lailla luisuneet uskosta pois. Ja, ja tota, en mä tiennyt sitä mitään, mitä olen itse puhunut, jos muista sitä, mutta Jumala käytti. Käytti ja tota, antoi lapselle suuhun jotain sanoja, jotka oli, oli tota, ratkaisevia heidän kohdalla. Ja, ja tota, tiedättekö, mitä mä oon leikkinyt lapsena kaikkein eniten? kokouksien pitämistä. <laughs> Joo, jotenkin on jäänyt tauti päälle. Lapsia on terveyksessä leikkiä, mutta sitten sairas, jos ei lopettaa, että siitä voitte tehdä johtopäätöksiä. Joo, aina pidin sisaruksille ja, ja tota, kavereillekin kokouksia ja, ja tota, niin, niin. myöskin muistan yhden, mä en tiedä kuinka vanha mä oon ollut, mä pidin omassa mummolassa, eli isäni, isäni niin kodissa kokoukseen, tota, mä puhuin Joosefin elämästä. Ja sillä sedät ja tärit kerätty ja ketä siellä sitten oli, en muista ihan tarkkaan. Mutta vuotiaana tein oman uskonratkaisun, ja, ja, haluan sanoa vanhemmille ja myöskin isovanhemmille, että on äärimmäisen tärkeää, mitä me syötetään omille lapsillemme ja, ja tota, lasten lapsille. Minkälaisia materiaaleja me annetaan heille, mitä he saa evääksi. Ja mä sain lokakuussa 76, kun mä olin yhdeksänvuotias, tämmöisen kirjan Lumenaarteet. Ja mä muistan, että me olin isän kanssa Seinän kauppaoppilaitoksella ja isä osti tämän mulle siellä. Ja kun mä luin tämän kirjan, mielenkiintoinen tarina tuolta Keski-Euroopan alpeilta. Mä samaistuin tässä kirjassa erääseen poikaa, joka teki vääriä asioita ja mä tajusin, että minäkin olen syntinen. Ja tajusin, että ellei mä saa Jeesukselta apua, mä olen tuhon oma. Tajusin, että ellei Jeesus tule mun elämään, niin ne pienen pojan synnit, niin ne hukuttaa minut eräänä päivänä. Olin mä yhden kerran ollut jo poliisasemalla silloin kuulusteluissa. Se on oma story, mutta synnit oli kuitenkin aika pieniä. Ja niinpä, mä sitten pyysin illalla, me nukuttiin pikkuvelen kanssa samassa huoneessa, missä isä ja äiti oli, ja pyysin isä ja äiti, että he rukoilevat minun puolestani. Ja siitä rukouksesta, siitä päätöksestä, siitä ratkaisusta alkoi minun storini muuttua. Ja, 15-vuotiaana se pääsi täyteen vauhtiin, kun sitten kävin kasteilla ja, ja niin, vain sitten nousi. nousi, ja kierrokset jatkui. Ja siitä alkeen Herra on saanut vaikuttaa, on saanut paljon tapahtua muutosta. Ja mä olen sanonutkin näin, että mä olen kokenut tuplapelastuksen, koska Oma elämä, Jeesuksen sanan ja veren tähden ja nimen tähden on saanut pelastua kaikesta sitä, mitä tämä maailma on tarjonnut. Alkoholivallasta, päihteistä, rahaväärinkäytöstä, rikkinäistä ihmissuhteista, seksuaalisyneistä, kaikesta. Ainoastaan sen takia, että Jeesuksen nimi on saanut tulla mun elämään. Ja, ja se on tupla pelastus, se on äärimmäisen tärkeä. Meillä on erilaisia storeja. Mutta mä haluan rohkaista myöskin nuoria ja lapsia, että kun pitää Jeesuksesta kiinni, niin saa tupla pelastuksen. Pelastuu tämä aika, tämä ajallinen elämä, mutta ennen kaikkea sitten iankaikkisuus. Ja tänä päivänä, niin kuin mä joka päivä, mä oon monta kertaa sanonut, että mä aamulla valitsen että tänään, mä Jeesus haluan seurata sinua. Mä haluan tänään olla sinun opetuslapsi. Ja jos sanoo itse, että joka, ei joka päivä ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei voi olla minun opetuslapsi. Sen takia joka päivä on tärkeää, että me ristiinnaulitsemme oman itsekään minämme ja kuoletamme sitä ja elämme hengessä uutta elämää. Se on näin joka päivä tehtävä se valinta, että ketä minä tänään Seuraaja, ketä minä tänään palvelen. Romaaniskirjeessä sanotaan näin: Kaikki ovat tehneet syntiä, ovat Jumalan kirkkautta vailla, mutta saavat lahjaksi vanhuskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen vereensä osoittaakseen vanhuskautta. Kaikki ovat syntiä tehneet. Me ollaan tässä kaikki samalla viivalla. Oli meidän synnit millaisia tahansa, ja niin kuin Päivi sanoi, että ei ole pieniä ja suuria syntiä, vaan syntiä, jotka erottaa Jumalasta. Mutta saavat lahjaksi vanhuskauden Tulevat siis syyttämiksi Jumalalle kelpaaviksi hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta, ei ole mitään muuta toivoa kuin se, mitä Jeesus on meidän puolestamme tehnyt. Ja mä haluan, että sinun sydämessä syttyy usko Jeesukseen, että Jeesus voi auttaa ja halua auttaa sinua syntiongelmassa. Ja hän antaa sinulle synnit anteeksi. Ja ehkä se on maailman autuain olotila, kun saa kokea syntien anteeksi puhtaan oman tunnon ja rauhan Jumalan kanssa. Ja syttykö sinun sydämessä usko, että tuo Jeesus, joka on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti, hän haluaa ja voi antaa sinulle synnit anteeksi. Hänestä kaikki profeetat todistaa, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Ja joka on, Kristuksessa hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Jeesus tekee samoja asioita, hän pelastaa, hän vapauttaa, hän antaa uuden elämän. Mutta hän myöskin parantaa. Jeesus on meidän parantajamme. Hän tekee samoja asioita kuin hän lihansa päivinä teki. Jeesus kohtasi paljon ihmisiä ja paransi sairaita ja hän antoi opetuslapsillekin saman tehtävän, menkää. Julistakaa, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle, parantakaa sairaita. Ja mä uskon tänään Jeesukseen, joka koskettaa parantavalla kädellä tänäänkin. Hän on meidän parantajamme. Ja syttyköön sinun sydämessä usko, että Jeesus voi kohdata minua parantavalla voimalla. Hän toimii pyhänhenkensä kautta tänään ja hän tekee niitä samoja tekoja, joita hän on aikaisemminkin tehnyt. Jaan tässä ihan, ihan semmoisen yhden oman kokemuksen. Joskus on varmaan sitä kertonut, mutta otetaan tässä kertauksen vuoksi. Minulla oli täti Aino niminen ja joskus 2000-luvun alkupuolella me asuttiin silloin Ylistarossa ja mä olin menossa ilman pitämään sitä kokousta. Ja, ja tota, niin niin, siinä sitten kokouksen jälkeen sovittiin, että käydään Marion kanssa ja meidän poikien kanssa katsomassa täti, tätiä siellä Ilmajan terveyskeskuksessa. Ja hän oli äärimmäisen huonossa kunnossa, heikossa kunnossa. Hän ei jaksanut mitään, ei edes ei edes kuunnella meidän, meidän, puhetta, ei halunnut, että me oltaisiin kysytty, että lauletaanko joku laulu, ei jaksa, ja oli hyvä, kun jakso puhua, ja jotenkin tavallaan se tilanne oli niin lohduton, että mä tajusin, että hetkinen, nyt ollaan ihan lähtöviivoilla, nyt ollaan niin, niin lopussa, että, että nyt, nyt varmaan on niin kuin viimeinen hetki, kun me hänet nähdään, ja, ja meidän pojatkin jäi sinne käytävällä. Ne ei sinne käytävälle, niin ei halunnut edes tulla sen huoneeseen, se oli jotenkin täynnä, täynnä semmoista lohduttomuutta se tilanne. Ja, ja, tota, ja, ja niin niin. Mä sitten siinä lyhyesti siunasin hänet ja ajattelin, että mä saata hänet iankaikkisuusmatkalle. matkalle, että hän on uskossa, että sillä ei ole mitään hätää. Ja, ja tota, minä vain siunasin hänet ja ajattelin, että se oli viimeinen kerta, kun mä näin hänet. Huomaatte minun uskoni määrän. Että mä hyvästelin hänet kuolemaan. Ja mentiin sitten siihen kotiin ja mä sanoin isälle, että kyllä oli nyt viimeinen kerta, kun mä näin hänet ainoan, että, että, oli niin heikko tilanne. Maanantaina sitten soitin siskolleni ilma, jolle kysyin, mikä on tilanne, että niin, niin. odotin ihan, että sieltä tulee se, ainoa nukkunut pois, että ei, että se on päässyt kotiin. Että. Mä ajattelin, että ei voi olla totta. Mä, siis, koen siinä koetti, tapahtui ihme parantuminen, ja huomaatte, että mä sanon vieläkin, että mä en edes että se paranee. Mä vain siunasin siihen, että matkalle. Että mun usko, usko, riitti siihen. Mutta Jeesus parantaa. Ja tekee samoja tekoja. Hän, tätini, eli vielä yli kymmenen vuotta sen jälkeen. Mm. Ei ole aika lähteä. Jeesus tekee samoja asioita. Hän parantaa. Ja jos sallii Marjo, niin mä kerron yhden tilanteen vielä Marjolla oli kolme synnytyksen jälkeen selkä sitten aina kipeä, ja, ja tota, me oltiin asutti silloin Yllistarossa, ja, ja tota, niin, niin, jossain rukoushetkessä sitten, mä en muista pyysiksä rukousta, mutta sinun puolesta rukoiltiin, ja, ja tota, niin, niin, olla vielä niinkin, että siinä taisi olla sellaisia rukoilijoita, joiden kanssa ei aina kemiat, niin kuin, ymmärrä, ei aina seurakunnassa kaikki kemiat niin toimi, toimi, niin, tota, niin, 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 Marjo koki rukouksen aikana, kuinka Sinne selkään pistettiin ikään kuin puukkoja käännettiin ja siihen jäi selkäkivut. Eikä ole palannut tähän päivään asti. Jumala tekee ihmeitä, hän parantaa. Jeesus on sama. Ja, ja tänään mä haluan oikein, että sun sydämessä syttyy usko, että Jeesus voi ja tahtoo parantaa, koskettaa sinua parantavalla kädelläsi. Ja mitä hän tekee vielä? Hän täyttää pyhällä hengellä. Mä uskon Jeesukseen, joka kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Niin kuin Johannes kastaa sanoi, että minä kastan vedellä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee hän, jonka kengän nauhojakaan en ole arvollinen sitomaan tai aukaisemaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Ja tämä lupaus pyhän hengen kasteesta, se on annettu meille kaikille. Kun pyhä henki tulee teihin, te saatte voimaan, että te tulette olemaan minun todistajani. Jerusalemista alkaisi tänä maan ääriin saakka. Ja raamattu sanoo, että tämä lupaus ja lahja kuuluu kaikille, jotka ovat ottaneet Jeesuksen vastaan henkilökohtaisesti. Uskoutulon jälkeen sinulle kuuluu lupaus Pyhän Hengen kasteesta ja Pyhän Hengen lahjasta. Ja ano ja rukoile pyydä sitä, koska Herra juottaa kaikki janoavat. Kun Pietari julisti Korreylykseen kodissa evankeliumia, ei-juutalaisille, siis pakanoille, tapahtui niin, että kun Pietari siellä puhui, evankelimia pyhäänkin tuli kaikkien päälle, jotka sana olivat kuulemassa. Ja kaikki uskovat, jotka olivat sitten tulleet sinne Pietarin mukana, hämmästyivät sitä, että pyhän lahja vuodatettiin myös pakanoiden päälle. Ja kuuntele, mitä sanotaan, sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalaa. Ja silloin Pietari sanoi, että ei kai kukaan voi estää kastamasta näitä myöskin vedellä, jotka ovat saaneet samalla lailla kuin pyhän hengen, kuin mekin saamme. Jeesus kastaa pyhällä hengellä ja niin kuin me ymmärretään, niin tämmöinen kiellä puhuminen, spontaani ylistys, se on selkeä merkki siitä, että, me olemme saaneet kokea sen pyhän hengen voiman ja myöskin muita armolahjoja. Ja mä kerron oman storini pyhällä hengellä täyttymisestä. Mä olin noin 12-13-vuotias ja olin lasten leirillä tuolla Jalasjärvellä kaverini kanssa. Ja siellä iltahetkessä, äh, muistan sen vaan, että oli saa joku leiritupa, jossa me oltiin rukouksessa ja minä olin polvilla siellä äh, reunapenkin äärellä. Joku ohjaajista kävi vain siellä minun takana ja laski kätensä minun päälleni. Ja tiedättekö, mitä tapahtui? Mä aloin puhua uusilla kielillä. Kielellä puhuminen on, on semmoinen juttu, kun meidän henkemme täyttyy kiitollisuudesta Jumalalle, niin se täytyy tulla jostakin ulos. Eikö se niin ole, että kun lasit kaadetaan täyteen, niin sehän pursuaa uli, yl, ylitse, ja silloin se tulee suusta ulos. Ja, ja kun ei sanat riitä, ei kiitollisuudessa sanat riitä, niin alkaa ylistää uusilla kielillä Jumalaa, Jeesusta, pelastajaa vapahtajaa. Ja tänäänkin Jeesus kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Ja äärimmäisen tärkeää, että me rukoillaan sitä, että jos et ole saanut pyhän hengen kastetta kokea, niin että Jeesus saa täyttää sinut voimallaan. Rukoillaan sitä, etsitään Jumalan kasvoja. Saatanan suuri valhe on, että kyllä sä pärjäät omilla voimilla. Että kyllä sä voit uskossa olla, mutta kyllä sä pärjäät omilla voimilla. Ei, sä saat kuule varustepaketin Jumalalta. Ja yhtä varma kuin on hengen todistus, että mä olen Jumalan lapsi, on yhtä varma pyhällä hengellä täyttymisen kokemus. Se ei jää sinulle epäselväksi, eikä se jää naapureillekaan epäselväksi. Se tulee kaikkien tietoon. Ja saako sydämessä syttyä usko, sinun sydämessä syttyä usko, että Jeesus kastaa sinut pyhällä hengellä ja tulella. Ja jos kaipaat virvoitusta, tuoretta, Jumalan hengen läsnäoloa, niin sitäkin Herra meille antaa. Ja vielä ihan viimeinen sana. Jeesus tekee samoja asioita, niin kuin hän teki eilen, tänään, ja hän tekee niitä jatkossakin. Hän pitää meistä huolen. Hän pitää sinusta huolen. Raamattu sanoo, että mikään ei voi erottaa sinua Jumalan rakkaudesta. Mikään luotu, mikään voima, mikään koettelemus ei voi erottaa sinua Jumalan rakkaudesta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on itse luonut olla sinun kanssa joka päivä. Ja minun kanssa joka päivä maailman loppuun asti. Hän poistaa pelon ja hän antaa sen rauhan, niin kuin päivi täällä luki Johannes 14.27. Hän antaa rauhan ja, ja hän pitää meistä huolen. Ja hän lahjoittaa kaiken, mitä me tarvitaan. Elämään ja Jumalan tuntemiseen. Ajattele, miten rikas Jumala meillä on. Hän lahjoittaa kaiken meille, mitä me tarvitaan. Hän on meidän hyvä paimen ja niin kuin psalmi 2.3 sanoo, Herra minun paimenen ei minulta mitään puutu. Hän pitää sinusta huolen. Ja siksi älä murehdi, älä ajattele, että, että joudut hunningolle tai joudut heitteille, kun tulet uskoa. Tai, tai, jos on elämässä koettelemuksia, Jumala ei ole hylännyt sinua. Hän on sinun kanssa, hän pitää sinusta huolen. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Minä olen A ja O, sanoo Herra Jumala, joka on, joka oli ja joka tuleva on kaikki valtias. Ilmestyskirjan ensimmäisessä luvussa on nämä sanat. Hän on Jumala ja hän on myöskin tuleva kerran. Niin kuin Jussi oli nähnyt unen, on kerran kaikkein suurin muuttumismissio. Halleluja, kun viimeinen pasuna soi ja Jeesus tulee noutamaan omansa pois. Paavali sanoi, että ei me kaikki kuolemaan nukuta, me muutumme silmänräpäyksessä. On mahdollisuus muutokseen tässä mielessä myöskin. Me muutumme silmänräpäyksessä ja Kristuksessa, eli uskovina kuolleet, nousee ylös ensin. Sitten meidät, jotka ollaan vielä elossa, temmataan häntä vastaan. Ja Herra saapuu kuin ihana aamu, tulee maanpiirin kirkastamaan halleluja, siinä on meidän todellinen muutosmissio sitten, jota ei ole, ei ole nähty Pohjanmaalla eikä, eikä ole nähty missään päin, kun Herra tulee ja noutaa omansa. Ja siihen saakka me tehdään työtä, ollaan valmiina ja ollaan, mä olla ainakin mukana tässä muutosmissiossa. Tämäkin on ollut jo hieno mahdollisuus muutokseen missio, mutta siinä muutosmissiossa, mikä tulee, kun Jeesus tulee noutamaan omansa, Halleluja. Ja se ei ole pelottava asia. Kuka sitä pelkää, että saa juhliin lähteä? Tietysti sellainen, joka ei ole valmis. Mutta kun me tunnetaan Kristus, meidän Herramme, ja rakastetaan häntä, niin me rakastetaan lähteä juhliin. Ja odotetaan häntä, odotetaan häntä, joka tulee meitä myöskin noutamaan ja sitten koittaa maailman ratkaisuhetket. Se on lohduttava asia. Aamen. Rukoillaan tässä ja kiitämme, että Jeesus on sama tänään. Hän pelastaa, hän parantaa, hän täyttää pyhällä hengellä, hän pitää sinusta ja minusta huolen ja saamme kokea hänen huolenpitoaan. Isä, me siitä, että saadaan yksinkertaisesti uskoa tähän kirjaan Jeesus sinun evankeliumiisi, me saamme uskoa sinun nimeesi ja me kiitämme sinun ristisi veren voimasta. Kiitos, Jeesus, että sinä olet tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut, on joutunut pois sinun yhteydestä. Ja Herra, tänäänkin sinä etsit ja odotat, että synnin teiltä saamme kääntyä pois ja tulla sinun kasvoisi eteen, tulla sinun luoksesi. Kiitos Herra, että evankeliumin ääni Muutoksen mahdollisuus, Herra, on jälleen tänään kaikunut tässä huoneessa, Jeesus, me saadaan kaiuttaa sinun hyvää tahtoasi. Kiitos te sinun ystävät tässä, jotka ovat sinun kasvoisi edessä. Herra, näet meidän elämämme tilanteet, ja mä rukoilen vain, Jeesus, että sinun voimasi saa vaikuttaa tänään tässä. Halleluja. Pyhän Hengen kautta, Jeesus, kiitos, että sinun armosi on tullut meidän avuksemme. Tässä kun rukoillaan, ihan kysyn. Onko sinulla rukousaiheita, joita haluat, että sinun elämän kohdalla muisteta oikein, että Jumalan apu saa tulla. tulla. Siellä on paljon rukouspyyntöjä. Siellä on, joo, Herra näkee paljon rukouspyyntöjä. Viedään ne yhdessä ja kiitän, että Jeesus kuulee rukouksemme ja hän myöskin muuttaa ja hän vastaa asioihin. Kiitos Jeesus, että saamme siunata nämä rukouspyynnöt. Ja Herra, mä että sinun parantava muuttava voimasi saa tulla näihin rukousaiheisiin. Jeesus, kiitos, että tunnet sen hädän odotuksen, mikä siellä on. Jeesus, tulkoon sinun voimasi. Kiitos, Herra, että pimeys murtuu. Sairaus, Herra, väistyy. Synti, ongelma ratkeaa. Herra, sielun ja hengen tyhjyys, Herra, saa kokea pyhän hengen vapauden ja täyteyden. Jeesus, kiitos, että sinun huolenpitosi, sinun johdatus, sinun Herra, ratkaiseva valta tulee niihin kysymyksiin, jotka on nyt näissä pyynnöissä. Kiitos, että saadaan Herra tietää se, että sinä olet meidän kanssamme. Halleluja. Tässä ryhmä rupeaa hoitaa musiikkia ja me halutaan rukoilla sinun kanssa, jos... Täällä on joku, joka et, et tuota, tunne vielä Jeesusta ja sinulla on syntiongelma ratkaisemat. Mä ihan rohkaisen, tutanne eteen istumaan tai alttarille polvistumaan. Meillä on täällä ystäviä, jotka tulee juttelemaan sinun kanssa ja rukoilemaan sinun kanssa. Jos sairastat, me voitelemme Herran nimessä öljyllä. Jos janoat pyhänengen kosketusta ja täyteyttä, tulet tänne, rukoillaan sinun puolesta. Tai jos on mitä tahansa rukousaiheita, niin, niin nyt on se aika, että me saadaan yhdessä etsiä Herraa ja, ja hän vastaa myöskin sanastaan ja hän toimii ja vaikuttaa pyhänengensä kautta. Amen.